Lisätiedot ja yritys- sekä yksityislippuvaraukset osoitteessa vadelmavene.fi. Ei tuntematon aviopuolisoni. Huomenna kun heräämme, olemme luvanneet tahtoa yhteisten tulevaisuutta. Tästä tulee elämäni paras tarina. Yhtäkkiä musta tuntuu, että kaikki rakkauslaulutkin on kirjoitettu meistä. Ensi treffi alttarilla alkaa tiistaina 9:00 avalla. Jäikö kesäiloja vaan teille? Osta Fit-lehti, oma personal trainerisi ja aloita syksy tehostaminen. Treenaa koko kroppa kehon painolla ja tankkaa lisävirtaa työpäivän pikatreenillä toistossa. Nouda heti Fit, nyt vain 4.90. Tällä viikolla Radionova liikenteessä käsittelee liikenneturvallisuutta. Lähde talvella liikenteeseen, puhdistat vain kuskin puolen turvallisista. Ota jeppekoiran mukaan reissuun ja annat sen hyppiä vapaan autossa. Ajat perheriiden jälkeen kauppaan ja torvi soi koko matkan marketille. Pieniä rikkeitä, jotka kuitenkin vaikuttavat liikenneturvallisuuteen. Tunnusta omat liikennesyntisi osoitteessa radionova.fi ja voit voittaa 100 € polttoainelahjakortin. Yhteistyössä Radionova ja OP-vakuutus. Ota auton vakuuttaminen haltuun. Uudistunut kestosuosikki Mitsubishi ASX. Nyt huippuedullisesti alle 20 000 euroa. Ja Outlander-malleihin automaattivaihteisto veloituksetta, jolloin etusi on yli 3 600 euroa. Japanilaista laatua 5 vuoden takuulla. Mitsubishi. Löydä oma tiesi. Tämä eräs ihminen odotteli pöydässään annostaan. Ja aikansa kuluksi puhelintana prätessään osti muutaman eri lottoa. Siitä tuli aina tuottuisa ateria. Veikkauksen lotto. Unelmoitivat jo puolivoitto. Veikkaus. Pahuus satuttaa eniten viattomia. Leena Lehtolaisen kuohuttava ja ajankohtainen Maria Kallion rikosromaani Viattomuuden loppu on ilmestynyt. Lue. Kiitos hyvin. Mitä sitten oikein lepoin? Sä olit kato siinä Rooman kanssa kasinolla. Tulin siihen sitten yksi tällainen epäilyttävä tyyppi ja pelattiin parit ruletit. Koitin sen kuusi olla, mistä se sitten hermostui. No, kaveri olikin kansainvälinen rikollinen. Seurasin sitä sen tukikohtaa ja kahinahan siitä tuli. Sain sen maailmanpalautuspläni testittyä ja loppuaika menikin vaimon kanssa pahalla. Joo, vähän Lapin lisäjutus taas. Ei kata kun Leinolla on se uusi DNA TV-kupia rompelentti. Kaikki sovellukset, kanavat, usat ja pelit omasta olkkarista ihan tosta vaan. Toi on sille perusvauvan näin. DNA TV. Sellainen TV kuin sinä haluat. Enemmän viihdettä. Enemmän on parempi. Keittiö maailman huoleton keittiöremontti tekee elämästä helppoa. Uusi kotimainen laatukeittiö alkaen alle 100 sekunnissa. Varaa maksuton suunnitteluaika. Keittiömaatmaatti.fi.